No niin, morjesta vaan taas ja tervetuloa uuden Food Champions The Glory-jakson pariin. Tänään meillä on mun paras startti Food Championsiin varmaan tyyliin ikinä. Mullahan on tää tiimi, jota te olette kritisoinut, koska se on non-re-pelaaja. Siitä tarkoittaa, että se on huono. Ja tänään te tuutte näkemään, että niin kun, tää tiimi on oikeasti aika hyvä. Tää on aika hyvä. Te pääsette kohta näkemään tää tiimi, ketkä ei ole vielä nähnyt. Me ostetaan tähän ihan alkuun vielä Paul Pogba, ja siitä mä puhuinkin tossa viime jaksossa. Että se tulee vielä Leroy Ferrin tilalle. Sitten meillä on vissiin non-re-pelaaja, olisikohan niitä vielä kaksi jäljellä. Elikkä toi Imbula siellä on ja sitten on toi Chilobochi topparina. Mut Paul Pogba tosissaankin, se on noin 400k, niin ostan sen sitten tässä. Ja jos sä tuustella kanavalla, niin pistä esimerkiksi kanava tilaukseen. Ja vaikka toiskaus, niin hittaa tykkäysnappia olisi tosi jees. Lähetään ihan kohta gameplayhin plus teidän noihin kommentteihin. Aika moni ihan sieltä kommentoi tätä tiimiä niin kuin vaan, että niin kuin miksi mä tein näin huonon tiimiä näin, mutta niihin mä en tuu vastaamaan, koska niinku mä näen enemmän mun gameplay niinku puhua puolestaan. Eli se tiimi on tässä, tosi syveti, mutta aika syveti kuitenkin, että Musa ja Martial kärjessä. Rudhulit totta kai on se kallis joukkueen tähtipelaaja, maksaa sen 2,6 miljoonaa suunnilleen. Ja myöskin upgradeattu Antonio Valencia, ostan tässä näin, koska toi... Miksei? Siinä on kuitenkin plus 2 overall, noin statsitään ei niin hirveästi ole loppujen lopuksi niinku boostattu, mutta niinku kuitenkin päätin nyt sen ostaa, koska pitäisi sen olla kuitenkin joka tapauksessa aavistuksen parempi kortti. Ja täytyy sanoa tästä tiimistä, että Valencia esimerkiksi on tosi hyvä oikea laitapakki. Että totta kai Walker ja Bellerin on käytetympiä, mutta ei missään nimessä kannata niinku unohtaa Valencia. Sitä kannattaa myöskin koittaa, jos te niinku yhtään etitte tiimiin uutta RPtä. Siinä on hyvät manulinkit, muun muassa Smalling ja Pogba, on näitä muitakin, mutta ne nyt on kaikkein käytetympiä varmastikin manusta niinku DHA lisäksi. Muutenkin musta tuntuu, että Fifassa Manu on Valioliigan paras joukkue. Nimenomaan Fifassa ei todellakaan oikeesti. Mutta siis jos miettii, mitä niinku jengi käyttää, niin sieltä löytyy Ibraa, Martialia, Pogbaa, Smallingia. No Valencia käytetään välillä samoin Rooney, tää Deha on tosi yleisesti käytetty, ja Eric Bailly ja Luke Shawkin aika usein käytetty. Et Manulla on niinku Fifassa ihan hullu jengi. Tästä tuli eka vastustaja, tosi hyvä tiimi, löytyi rolleja, Food Champions Informia ja näin poispäin. Ja yksi juttu vielä ennen kuin mennään noihin kommentteihin, niin toi... Sieltä paistaa aurinko vähän ikävästi, mä suljen sen nopee. Tai siis, en mä aurinkoa sulje, mutta ton verhon, mutta toi... Niin, mä en tiedä onko tää nyt yhtään parempi vai huonompi, mutta joka tapauksessa, niin yksi juttu mitä mä teen yleensä nykyään, niin toi, mä en katso vastustajan tiimiä, en koskaan. Ja mihin tää perustuu, on siihen, kun tollakin oli noita, totta kai mä niinku tunnistan Ronaldon kentältä, en mä nyt sokea tai mitä, että kyllä mä tiedän silti, että sillä on se kentällä, kun mä näen sen siellä. Mutta niinku, kun mä näen sen siellä niinku noita Food Champions informeja, tai ihan sama niinku kenellä niitä on, niin yleensä mä asennoin siihen peliin vähän eri tavalla, vaikka mä haluais asennoitua siihen eri tavalla, niinku automaattisesti siinä tosiaan pieni, ei nyt pelko varsin, mä niitä on aika helppo saada, mutta siis silleen niinku, kyllä te tiedät varmaan mitä mä tarkoitan, että sille ei mitenkään kauhean niinku hyvällä fiiliksellä lähde siihen matsiin, niin yksi vinkki, minkä mä voin antaa, on just, että ette katso vastustajan tiimiä. Tai jos siellä vaikkapa paljon informeja, niin ette katso sitä tiimiä, niin te luulette, että ne on niinku normikortteja ehkä. Ja mä koen, että se on vähän mua auttanut. Ehkä mä asennoudun peleihin vähän eri tavalla, kun niinku, mä en välitä siitä tiimistä, mikä vastaan. Mä palaan niinku koetepalata aina samalla tavalla. Ja jos mulla tulee, tai ennen kuin mulla tuli kallis tiimi vastaan, mä vähän olin silleen, jaksaako, tai siis ei nyt jaksaako pelata, mutta siis niinku lähin vähän puolustusvoittoisesti. Ja se ei yleensä niinku toiminut. Mut nyt kun mä en edes tsekkaa niitä tiimejä, niin mä lähden kaikkiin peleihin samalla tavalla, samalla asenteella kuin aina ennenkin. Ja se on tuon ainakin niinku tässä ekassa jaksossa vielä tulosta. Mut nyt tosissaankin tohon ekaan kommenttiin. Elikkä Glaze27:lta, älä peleille tuolla joukkueen myymisellä. Pelaa vaan ja totut, sori tossa on toi mikkitelinen vähän tiellä. Pelaa vaan ja totut, luulet vaan että se ei toimi, kun et voita kaikkee. Itellä oli 87 Inform, Kanea en tykännyt yhtään. Mutta nyt kun jatkoin pelaamista, niin totuin siihen paljon enemmän ja nyt on ihan loistava kärki. No joo, mä tiedän tavallaan mitä sä tarkoitat. Tässä on nyt pientä mikin säätämistä. Tää saattaa kuulostaa vähän oudolta vähän aikaa, mutta toi... Niin kuitenkin... Mä vaan, jos mun tiimi ei toimi, mä nyt on vaan sellainen henkilö, että mä tykkään myydä sen tiimin suoraan. Et mä en tuu säästää sitä, vaikka te ehkä haluaisittekin, että mä niinku pitäisi jonkun tiimin niinku pidemmän aikaa. Niin kyllä te mut tiedätte. Yleensä mä en samalla tiimillä pelaa yli 20 matsia. Jos mulla tulee niinku lähes aina siinä ajassa tulee niinku huonompi putki päälle, niin mä yleensä myyn sen. Niinku hyvin todennäköistä on, että mä tuun myymään myöskin tän tiimin jossain vaiheessa. Vaikka mä nyt onkin puhunut, että mä niinku tuun säästään tai ja niinku rakentaa tän ympärille,
niin mä vaan on sellainen henkilö, joka myy tiimejä, teen uusia tiimejä. Jotkut taas tykkää siitä, että sit tulee ainakin niin kuin paljon uusia squad buildereita, ja jos te ette niin kuin jostain tiimistä tykkää, millä mä pelaan, niin ainakin se vaihtuu aika nopeasti. Mutta niin, että kyllä mä tiedän, tavallaan olisi fiksua niin kuin, totutella niin kuin itsensä yhteen tiimiin, niin kuin kehittää sitä pikkuhiljaa. Mut se en oo vaan niinku minä silleen henkilönä, jos te tiedätte mitä mä tarkoitan. Mä en vaan niinku, mä en oikein jaksa kautta niinku nauti pelata samalla tiimillä liikaa pelaa. Et semmonen 20 matsia alkaa olla aika maksimi. Joskus enemmän, ja tietyillä pelaajilla totta kai enemmän, mut siis niinku yhtenä tiiminä, niin se 20 matsia on silleen, on jo aika puuduttavaa, ainakin välillä. Vähän riippuu totta kai tiimistäkin. Mut joo, tässä on nyt vissiin pari voittoa ainakin otettu tähän alkuun heti. Ja niin, ei siinä. Tähän mennessä pelit on mennyt tosi hyvin. Eli joo, tässä näette 2 voittoa 2 matsista, ja uutta kommenttia tulee sitten tässä. Elikkä sitten Oskari Kannistolta, siinä ei ole mitään järkeä, kun PS3 ei ole Foot Championsia. Mun mielestä siinä on aivan täysin järkeä, että vaikka mä tiedän teistäkin, kun katsoisit vielä osa pelaa vaikka Pleikka 3 tai Xbox 360, niin faktahan on se, että lähes kaikki pelaa jo Pleikka 4, ainakin jotka ottaa niin tavallaan Fifan tosissaan, niin ne pelaa joko Pleikka 4, Xbox Oneilla, tai jotkut myöskin PC:llä. Eikö PC:lläkin ole Foot Champions, näin mä ainakin ymmärtänyt. Niin kuitenkin, niin EA:n ei kannattaisi keskittyä näihin vanhoihin konsoleihin mun mielestä. Meinaan, niin kuin jossain vaiheessa tulee taas niin kuin Xboxista ja Pleikosta taas vielä uudetkin konsolit niin kuin siihen päälle. Että Pleikka 3 on jo siinä mielessä niin kuin Fifan kannalta historiaa. Toki Fifa julkaistaan edelleen niin kuin sielläkin konsolille, mutta silleen EA ei ole mitään järkeä tuhlata niin kuin resursseja sellaisien konsolien niin kuin servereihin ja näihin. Se ei vaan niin kuin ole IEN kannalta järkevää. Mä ymmärrän, se on ehkä teille, jotka pelaatte vanhemmilla konsoleilla, niin ärsyttävää, mutta IE kuitenkin on niin kuin business. Ne koittaa tehdä rahaa, ja panostamalla tuollaiseen niin kuin vanhempaan konsoliin ja niin kuin siihen Foot Championsiin, se ei vaan toimi niin. Se, ja siis mua itteeni, mullahan se on sehän se sama, kun mä pelaan niin kuin Xbox Oneilla, siellä totta kai on Foot Champions, niin voi olettaakin, mutta niin kuin mun mielestä käy niin kuin täysin järkeä, minkä takia siellä ei ole Foot Championsia. Et, niin, se olisi enemmänkin outoa vähän, jos siellä olisi. Koska muutenkin Foot Champions-serverit on välillä vähän mitä on, varsinkin Pleikan puolella, mitä mä oon kuullut. Nehän oli nyt tossa perjantainakin jossain vaiheessa, ei kaiketi päässyt matsiin. Mä oon huomannut, tää ei ole mikään Pleikka vastaan Xbox-asettelu. Mulle ei ole niin kuin sille mitään merkitystä sinänsä, paitsi Fifan kannalta Xbox on parempi, se on vaan fakta. Koska legendat, EA-access ja näin poispäin. Mutta niin kuin ylipäätänsä niin kuin taas kerran, ainakaan mun veli ei päässyt perjantai-illalla tietyssä vaiheessa, ei pystynyt etsiä vastustajalta, tai siinä oli se niin kuin estetty. Että niin kuin, jos jo niin kuin, tällä niin kuin nykyisellään on niissä ongelma niissä servereissä, niin mitä tulisikaan, jos niin kuin Pleikka 3 ja Xbox 360 olisi Foot Champions? Se ei tietäisi hyvää, se ei vaan toimisi. Et mun mielestä se on niin kuin aivan täysin ymmärrettävää. Voitettiin tosissaankin pilkkuskaba. Tehän tietää, että mä vedän käytännössä aina vasempaan laitaan tuolle tietynlaisia pilkkoja. Moni sanoo, että mä häviän sen takia pilkkukisoja. Mut kun juttu onkin siinä, että en mä häviä niitä yleensä. Mä tiedän, mä vedän samaan laitaan, jos tietyt vastustajat osaa ne torjua. Se on ihan fakta, joo. Mut silti, yleensä ne menee maaliin. Niin kuin taas kerran mä voitin tän. Ja tää ei ollut mikään, niin kuin tää oli ihan hyvä vastustaja. Mutta pilkuissa oli huono. Se veti tietynlaisia pilkkoja silleen niin kuin, jos vaikka maali on tässä, niin kun tää on se alin osa ja tää on yliosa, okei, tää on nyt huono esimerkki, mutta se veti tälle korkeudelle, siihen niin kuin keskiväliin, ja se on niin kuin kaikkein helpoin torjua veskalle. Et jos vetää sellaisia pilkkoja, mä käytännössä tiedän jo, että mä voitan sen pilkkuskaban, ihan siitäkin syystä, että niin kun syöksy vaan oikeaan suuntaan, se on siinä, mutta kun noissa mun pilkuissa, niin yleisesti vaikka syöksy, siinä pitää syöksyä tietyllä tavalla oikeaan suuntaan, että ne niin kuin torjuu. Ja moni tietää, mitä mä tarkoitan, toiset taas ei, ja se ei ole mun ongelma, mutta nyt tuli full Bundesliga vastaan 4321 perus Auba, Roisi ja näin pois päin. Ja uutta kommenttia sitten tosta vaan. Mulla ei tänään niin kauheasti kommentteja ole, kun niin moni liittyy just siihen mun tiimiin ja sen kommentoimiseen. Ja mä en niitä viitti nyt tähän poimia sen enempää. Mutta toi Elias Marjamäeltä, että minkä takia IEllä on marketissa 5% vero. Tätä mä näen usein tätä kysyttävän, että miksi ihmeessä siinä ei ole mitään järkeä näin pois päin. Niin se on kyllä aivan täysin järkevä juttu ja niin kuin tarkoituksena siinä pelissä. Eli se on yksi avaintekijöistä tai niin kuin avainjutuista, mitkä niin kuin vähentää coinseja marketista. Muut jutut, mitkä vähentää, on niin kuin, kun sä avat coinseilla pakkoja. Sä totta kai voit jäädä voitolle niin kuin aina välillä, mutta sä jäät pidemmän päälle tappiolle. Tai ainakin niin kuin useimmat jää tappiolle. Ja sitten yksi juttu on myöskin toi
toi squad building challenges, niin kuin SPC, ne on kans yksi juttu, mikä vähentää, mutta sekin on vasta tänä vuonna tullut lisä. Mutta siis niin kuin, ja minkä takia on tärkeää, että niin kuin coinsia myöskin poistuu marketista, niin sen takia, että koska coinsia tulee koko ajan, niin kuin porukka saa niitä niin kuin match coinsseina, kaiken näköisistä Weekend League-palkinnoista näin poispäin. Ja jos koko ajan kaikki vaan sais coinsia niin kuin lisää, eikä ketään menettäisi niin kuin mistään coinsia, niin hinnat nousis. Ne nousis ihan liikaa. Et kaikista pelaajista, kaikista hyvistä olisi niin kuin extinct. Niitä ei olisi enää marketissa, koska kaikilla olisi niin kuin varaa periaatteessa parhaimpiin pelaajiin. Mutta silloin kun kaikilla on rahaa, niin silloin hinnat nousee. Että tää verojuttu on, ja niin kuin jos joku ei tiensäkin mikä tää verojuttu on, niin aina kun sä myyt pelaajan, sä menetät 5% myyntihinnasta, niin kun, se vaan niin kuin menee kuin tuhka tuulen, se vaan katoo pelistä ne, se coinssimäärä, niin se on täysin järkevä juttu. Se on, kun sitä miettii loogisesti, siinä on niin kuin, ei se on niin kuin sattumalta pelissä, eikä se ole mikään virhe, että niin kuin, joku on perustu sitä silleen, että niin kuin, tää on kuitenkin vaan FIFA, että niin kuin, tavallaan leikkirahaa, niin toi ei sit niin kuin mitään veroja, joka kuuluisi olla, mutta se on ihan tarkoituksella pelissä, että niinku tän marketin hyvinvoinnin takia. Tämä varmaan muistat FIFA 15 aikoihin muun muassa. Siis silloinkin oli totta kai tää verosysteemi, mutta silloin kun niinku, ja FIFA 14 ja näin poispäin, kun toi coinsien myynti oli paljon yleisempää, niinku jengi osti vaan niinku 15 miljoonaa coinsia kerralla, niin silloinhan niinku kaikki hyvät pelat oli käytännössä extinct. Sitten tuli noi price rangeit, EA niinku rajoitti coinsien myyntiä, nyt se on edelleenkin niinku coinsia voi ostaa, mut siinä on paljon suurempi niinku riski saada bännejä. Ja jos joku kysyy, onko mä ostanut ikinä coinsia, niin en oo. Mä mainostin niitä yhdessä vaiheessa, mutta mä lopetin sen, kun ei se vaan ollut mun mielestä järkevää. Mut en oo ostanut coinsia, mä ostanut pelkästään pointsia tänä vuonna. Ja onko mä koskaan ostanut coinsia, niin totta kai kaikki teki sitä FIFA 15 aikaan etenkin. Mäkin muistan, kun mä astin 15 miljoonan coinsin käyttäjän. Ja mä tein FIFA 15 aikaan niinku videoitakin. Mut kysymys kuuluu, miksi mä en tehnyt niinku Suomen, tai siellä on niinku ihan järkyttäviä isoja pakettien avauksia. Coinsit oli melkein ilmaisia, mä en tiedä. Jos mä voisin palata nyt niihin aikoihin, mä avaisin niinku pakkoja. Totta kai mä tekisin muutakin kontenttia, mutta siis avaisin myöskin niinku ihan hulluja pakettien avauksia. Mut ihan hyvähän se on näinkin tää systeemi. Et nyt, niin, ehkä se on enemmän niinku reilua peliä tälleen, mitä se tällä hetkellä on. Tosi vieläkin niinku, totta kai voi ostaa pointseja, mut ne nyt on kalliimpia ja niinku sitä kautta saada hyvän tiimin. Ja kuten näette, peli rullaa oikein hyvin. Tästä on vissiin tuossa meidän viides voitto. Tää on harvinaisen outo tilanne, että niin kun, mulla oli hulitila tyhjä maali. Mä en tiedä, mitä se touhuu. Ja Hazardilla myöskin paikka, mutta sitten loppujen lopuksi toi sitten päättää kuljettaa sen omiin. Toi oli niin sekava tilanne. Mutta, niin, ei se pääty vielä. Peli jatkuu vielä. Mutta uuden kommentin pariin. Tästä näin vaan sitten. Elikkä Väinö Annalalta sitten. Että onko tässä mitään järkeä, kun koko ajan vaihdat sarjan nimeä tai NS-sääntöjä? Tää oli silleen vähän meni multa ohi jollain tavalla. Et sarjan nimeä, tää on ollut aina Foot Champions to Glory. Ei tää on mitenkään vaihtunut tää sarjan nimi. Ehkä mä jollain tavalla ymmärrän, että se niinku tarkoittaa tota Road to Glory, että sä sekoitat sen siihen, minkä mä lopetin niinku tän sarjan tieltä. Ja by the way, se ei oo tulossa takaisin, sitä käytti niinku joku kommentoi nyt, että niinku tykätkää, jos haluatte Road to Gloryn takaisin. Se ei tuu sen takia takaisin, vaan siis niin kun, mulla oli syyni, minkä takia mä tän aloitin niin kun sen Road to Gloryn tilalle, ja mähän niin kun puhuinkin siitä videolla. Mutta siis, sarjan nimeä, ei, tää on ollut aina sama sarja, ja sarjan sääntöjä. Millä tavalla, kun ei tässä silleen oo sääntöjä. Totta kai tää on niin kun Foot Championsin ympärillä, koska niin kun Foot Champions to Glory. Eli tässä on Foot Champions gameplay, mä koitan niin kun joka viikossa totta kai Foot Champions palkintoja ja näin poispäin. Puhutaan Foot Championsista, mutta mitä muita sääntöjä? Mä päätän ne säännöt, jos on jotain sääntöjä, enkä mä sanonut mitään sääntöjä. Tässä on niinku tradeausta, seasons gameplaytä, squad buildereita, jutellaan, vastataan teidän kommentteihin, mitä ikinä. Ei tässä ole mitään sääntöjä, enkä mä oon niitä muuttanut missään vaiheessa. Et sinänsä mä haluaisin vähän niinku selvennystä tohon kommenttiin, että millä tavalla mä oon muuttanut sääntöjä. Joissain sarjassa mä myönnän, mä oon muuttanut silleen sääntöjä nopeasti, mutta ei tässä sarjassa, kun tässä ei oo oikein sääntöjä, että se menee silleen vähän ehkä ohi, jos tiedätte mitä tarkoitan. Tästä tuli tosi kova vastustaja vastaan, että niinku tästä tuli meidän eka tappio ja tuleekin sitten oikein huolella turpaan. Että kuten näette 3-0 ja peliä palattu noin puoli tuntia vasta. Tää oli hyvin samantapainen tiimi, mitä mulla oli viime viikonloppuna yhdessä vaiheessa. Eli Ibra, Hazardia sekä Walcottia, tosi hyvä kolmikko. Mut mä ehkä kyllästyin siihen itse vähän, mut joo, siis niinku näette, mä rage quittaan tän. Tää oli paljon parempi vastustaja, ansaitsi täysin voittonsa. Ja sit vaan kuudenteen matsiin. Tässä tuli taas vähän erikoisempi tiimi vastaan. Ei sillä, että olisi niinku mitenkään huono tiimi, mutta niinku, ei yleensä Fekiriä näin vastassa. Olisikohan toi Tauvin toi oikea se niinku RM siis
mä en nyt ole varma. Sillä on aika, tsekata itse asiassa sen, jos se on se Tauvi mennä. Sillä on aika piistit statsit itse asiassa tuolla uudella informilla. Mä en vaan ole tosta nimestä ihan 100% varma. Ja tossa on Footpinkin auki, joten voidaan puhua sen hinnastakin. Koska tää on just sellainen sarja, missä mä saatan puhua niinku randomisti jostain, mistä mun ei alun perin pitänyt. Elikkä Tauvin tosissaan, joo on se Tauvin. Marseille laituri, 86 informi. In-game statseja, tai sekanakin täällä on 85 pace, 85 shooting, 87 passing, 88 dribbling, niinku tosi hyvät statsit sinänsä. Strengthia 76, ei oo mikään heikko. Löytyy agilityä 89, dribbling 91, ball control 83, vision 89, short sekä long passing 88, curve 87, shot power 90, long shots 88, finishing 83, positioning 88, että tähän vaikuttaa oikeesti aika hyvältä kortilta, silleen mitä täällä on hintaa. Ei varmaan montaa kymmentä tonnia veikkaisin, että kuitenkaan niinku ei varmaan hirveän moni käytä, mutta tosta on linkki lakasetteen. Tauvinhan maksaa, joo, 30 tonnia boksilla ja 38 tonnia pleikka nelosella. Tosi halpa mun mielestä. Et jos etitte Ranskan liigatiimejä, niin ostakaa ihmeessä tää. Loistava oikea laituri. Ja toi on niinku hyvin monipuolinen, et ei nyt niin... 85 pace on nopee, mut ei mikään älyttömän nopee. Mutta täältä löytyy myöskin paljon muuta, et niinku löytyy shooting ja passing ja dribbling ja fysikaaliakin. Ja sit tuli myöskin se uusi Man of the Match Stolis, niinku Ranskan liigatiimeihin 85. Meillä on kaikista sit vähintään 80, se on tosi biisti, jos olette nähnyt sen. Ehdottomasti tuun ehkä testaamaan jossain vaiheessa. Tosi Ranskan liigatiimejä en usein käytä, mutta se Tolisso vaan niinku silleen houkuttais. Se maksaa tällä hetkellä 200k, okei, suunnilleen. No anyway, siis se Tolisso, se Tauvin on erittäin halpa, suosittelen ostamaan. Mut takaisin nyt tähän gameplayhin taas. Elikkä tossa meni vissi jo yksi matsi, mikä me voitettiin kaiketi. Joo, pakkohan sen oli olla. Ja sit tästä tuli taas huikea tiimi vastaan. Siellä oli legendoja kaikkea. Mä en ehtinyt nähdä tota, mutta siis niin kun te ehditte nähdä, jos vaan tsekkasitte ruutua. Mutta toi, otetaan uusi kommentti, miksei. Elikkä tosta Lighiltä, että miksi Foot Champions to Glory 4 ja Foot Draft to Glory 8 kerron videolla. Varmaan tää niinku viittaa siihen, että niinku miksei ne niinku ennen ne tuli 3 ja 7, että miksi nyt 4 ja 8, niin tää on ihan puhtaasti aikataulullinen syy. Elikkä yleensähän mä teen videot niin, että mä kuvaan ne edellisenä päivänä, editoin ne purkki ja sit julkaisen koska mä haluan. Eli ennen 3 ja 7, nyt 4 ja 8. Mutta kun on tällaisia päiviä, kuten tää päivä lauantai, mä pelasin eilen 20 matsia Foot Championsia. Mä olin sen jälkeen silleen semi-väsynyt, voisin sanoa. Niin mä en enää jaksanut kuvata tätä jaksoa, kuvata tätä editoida tai mitään tehdä tällä jaksolla niin kuin silloin perjantaina enää. Niin mä sitten kuvan tätä nyt tälleen lauantai-aamulla, tai aamulla ja aamulla, mut kuitenkin niin kuin mun pitää tää kuvata nyt, pistää purkkiin, renderoida, ladata sekä tehdä thumbnaili ennen 4. Tää pitää olla 4 tubessa, jos mä saan sen niin kuin oikeaan aikaan vaan. Niin se 1 tunti 3-4. Mulla on nyt 1 tunti enemmän aikaa tehdä tätä, tai mä voin nukkua 1 tunnin pidempään. Joten se on oikeesti huomattava etu, että silloin kun mä en ehdi tekemään videoita edellisellä päivänä niin kuin valmiiksi, niin tää tunnin muutos niin kuin auttaa oikeesti hirveästi. Ja mä sanon tähän väliin vielä, että se ei auta, vaikka te laitatte kommentteja, että tykätkö, jos olette niin kuin taas 3 tai 7. Taas kerran, siis tää tykätkää juttu. Jos te laitatte vaikkapa niin kuin kommentin perään, niin kuin asiallinen kommentti, mutta sit siellä lukee tykätkää, että mä näen, niin suuri todennäköisyys on, että mä en ota sitä videolle itse asiassa, koska siis ne tykätkää kommentit, siis en mä valitse niitä kommentteja silleen. Mä näen mun kaikki kommentit, mä en vastaa kaikkiin, en ehdi enkä niin kuin oikeastaan jaksakaan, mutta mä näen ne kaikki ja mä valitsen sieltä kaikista. En mä valitse enää tykätyyppiä, mä valitsen sellaisia, mihin mä haluan niin kuin vastata videolla, joten niin, että se tykätkää niin kuin siihen perään, se ei auta, se ei vaan auta, niin kuin, ehkä joku tykkää siitä kommentista sen takia, mutta mitä sitten? Niin, okei. Pieni tommonen rentti noista tykkäyskommentista. Mä tiedän, että mä en oo ainoa, joka niinku ärsyyntyy niistä. Mut tosissaan me oltiin taas kerran top 100. En tiedä, oliko eka kerta tässä jaksossa, mutta tän koko jakson mä käytännössä hillon niinku tän lopun top 100. Enkä tuu siellä pysymään, eikä se oo tavoitekaan, mutta silti niinku ihan kivahan siellä on olla. Silleen ihan kiva nähdä toi oma käyttäjänimi, eli sehän on toi Voiceful Steak 24. Kirjoitetaan V-O-I-C-E. Onko se S-T-E-A-K ja 24. Hyvä, kun en itsekään muista sitä. Se on EA:n luoma niin kuin random nimi. Ja by the way, jos te lähetätte kaveripyyntöä, mä en hyväksy niitä. Mulla tulee niin kuin 10 päivässä ja mä en vaan hyväksy ihan niin kuin tasapuolisuuden nimissä. Mä en niin kuin halua, että lisäätte kaikki mua johonkin. Ja siis mä toivon, että ymmärrätte meidän. Mä en halua koko ajan mitään kutsuja joka paikkaan.
Mutta toi, tämä ei ole millään pahalla, mutta siis niin kuin kuitenkin. Mutta toi, niin jos te haluatte joskus tsekkailla vaikka perjantai-illasta, niin onko me siellä niin kuin top 100, niin sillä nimellä kun etitte vaan sieltä, niin jos mä oon siellä, niin sit mä oon siellä, jos en oo, niin sitten on hyvin yksinkertaista. Mutta siis niin kuin se on mun käyttäjänimi, jos joku ei tiennyt, niin kuin varmasti kaikki ei tiennyt. Et niinku, jos pelaatte Xbox Onella siis, niin sieltä pitäisi löytyä top 100 aika usein, nimenomaan perjantaina, ei enää lauantaina, koska perjantaina mä pelaan niinku aika paljon pelejä, niin mä nostan sen takia top 100. Toki vaatihan se silti niinku onnistumista, eikä pelkästään sitä, että sä niinku pelaat, koska ei pelkillä peleillä nosta top 100, vaan pitää myöskin voittaa paljon. Mutta kuitenkin niinku perjantaina mä yleensä oon siellä, sit tipun lauantaina tai perjantai-illasta. Mutta jos te vaikka katsotte perjantaina koulupäivän jälkeen, mä yleensä oon top 100. Joo, ihan vaan tälleen niinku by the way, jos jotain kiinnostaa. Mutta 4-1 voitettiin tämä matsi. Nämä pelit meni hyvin yleisesti. Että tähän tiimiin oli luottoa, Musa oli tosi hyvä, Martial ei ollut ehkä niin hyvä. Välillä paikkapaikoin hoiti tai siis se niin kuin hoiti hommansa, mutta se ei tarvinnut mitään spesiaalia, kuten että jälleen kerran top 100 niin kuin sija 54. Ja päivän vikavastustaja tulee tässä. Full valioliiga aika halpa. Löytyi Martial ja Tyyffiä, mitä niin kuin käytännössä koskaan näin vastassa. Oli siellä Maneja, jotain Gündogan ja näin poispäin. Ja tää matsi alkaa hyvin, että tässä on niin kun Pogba, Rudhulit, sit siellä on Martial. Martial löytää tilaa tarpeeksi ja kaunis on myöskin viimeistely. Ja tästä on tässä mennään puoleen tauolle, mutta otan tähän väliin vielä tämän jakson viimeisen kysymyksen. Eli Jami Holopaiselta ja moni muukin kysyi tätä samaa, että teetkö Player of the Month Harry Kanein? Niin täytyy sanoa, että mä en tiedä. Mä en ole erityisen innoissani siitä just niin kuin tällä hetkellä, jos ihan totta puhutaan. Koska Kanein kaikki kortit, siellä on tosi hyviä statseja niin kuin monellakin eri kortilla, mutta se ei toimi mulla. Siinä on jotain, mikä siltä puuttuu. Ehkä se on se haihai, mistä mä en tykkää hyökkäjällä. Tosin Musallakin on haihai ja mä tykkään Musasta, mutta siinä on jotain, mikä ei toimi. Ja sen tekeminen ei kuitenkin mitään ilmasta ole. Mä en sano, ettenkö mä tekis sitä, mutta mä en myöskään sano, että mä tekisin sen. Että se olisi lähinnä niin kuin semmoinen keräilykortti sinne mun klubiin, ei mitään muuta oikeastaan. Ja mä hallitsin tätä peliä tosi paljon, mutta sit parimin saa naps. Dyf teki mua vastaan 2 maalia. Tässä vaiheessa viimeinen matsi niin kuin tätä jaksoa harvinaisesti paljon niin kuin mua ärsytti. Mua turhaudutti, koska niin kuin oikeasti mä olin hallinnut tätä. Mutta ei siinä. Formation vaihto on 3-4-2-1, eli kaikkein hyökkäävimpään formationiin varmaankin. Hulit kärkeen, vähän muitakin vaihtoja ja lisää hyökkäystä. Mä tarvein nyt maaleja. Mä tarvein yhden maalin vähintään, mutta mielellään 2. Ja te voitte arvata, mitä tässä käy. Se keskittää, no meitsihän puskee sen pois, ja tästä lähtee vastahyökkäys, Jaja Touré, Rudhulit, Eden Hazard, jälleen kerran hulit kaiketi kohta. Ei ku Edenhän painaa ite laitaa, okei fine, paina poika paina, siitä Hulitille syöttee, siitä Touré Pogballe, kaunis seinä syöttö, Pogba passaa takaisin Tourelle ja pallo on maalissa, kunnon sweatimaali, mut mua ei kiinnosta, maali ku maali tässä tilanteessa, ja vielä 90 minuuttia. Kulmapotku, kunhan se tulee tähän vaan, come on. Mä oon nyt vähän edellä tässä mun kommentoinnissa. Tästä tulee vielä uusintakin, okei. No tsekatkaa tää nyt ihan rauhassa. Mut niin, siitä Kaneista vielä vähän täydennystä. Et mitä sen tekeminen maksaa, ne jotka on tehnyt sen, niin pystyttekö arvioimaan vaikkapa Xbox One tai Pleikka 4, ne on aika samoissa hinnoissa kuitenkin loppupeleissä. Et mitä sen tekeminen maksaa? Olettaen, ettei olisi mitään valmiina. Et niin kun, onko se 2, 3, 4, 500 tonnia, mitä se on? Jos joku viittis kertoo, niin olisi ihan kiva. Ahmed Musa kuitenkin pääsee tästä vielä pistämään 2-3 kulmapotkun jatkotilanteesta. Musa on kingi. Meitsi teki täpin, ihan vaan koska miksei. Siitä jotenkin vaan teki mieltä täpätä niin kuin tällainen tilanne, niin täp siihen päälle vielä pahentamaan tuon vastustajan fiilistä, voitte kuvitella. Oi oi oi, Ahmed Musa, joukkueen pelastaja, Nigerian ihme, kiitos. Jäipä siinä. Siihen meinaan päättyy matsikin. Toi eka ajatteli, että luovutetaan, mutta ei se luovuttanut. Sekin täysin, ei ole enää mitään järkeä. Et hei, 9 voittoa, 1 tappio. Ekat 10 matsia. Ei paha. Mun paras alku on periaatteessa 8-0, mutta sit kun otetaan 10 matsia, mä kusin sen 8-2. Et niinku ekasta 10 matsista 9-1 on mun paras koskaan. Jatkuuko tää tahti näin hyvänä? Tuskin. Että mä ehkä ylisuoritin nyt nämä ekat matsit, mutta toivotaan parasta. Ja hei, matsit meni tosissaankin hyvin, että niinku tätä vauhtia olen menossa kovaa vauhtia eliteen. Mutta mä kyllä uskon, että mä kusen jossain vaiheessa homman ja vähän niinku pahemminkin ehkä.
okei, mä tiedän jo miten se menee. Mutta maailman sija 61, niin kuin siellä ollaan tällä hetkellä, että siihen on hyvä lopettaa tää jakso. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on kaikki Food Champions Glory-jaksojen soittolista ja tässä on joku muu video. Sä voit klikata te molempia ja katsoa sua yhteen kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit tuota videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Mutta teisi mut videoon, se on moro!